Moi kaikki! Tänään mä näytän mun lempiavatarin teille. Eli laitetaan tyttö. Sitten mennään laittamaan naama. Ei tarvi vaihtaa hiuksia, koska avatarissa on tämä tukka. Laitetaan ihan norminaama. Se on iloinen. Ja tykkään siitä. Mä en tiedä mikä näitten nimi on, mutta jotkut käsihanskat, en tiedä, mutta kumminkin. Sitten nämä housut, jos tiedät jo niin kommentoi. Ja tämä paita, ootte varmaan huomannut videoissa tän avatarin, mutta ensi kertaa, heippa!